Käydään läpi näitä maalauksia. Tuossa on COVID. Ja tuossa on sitten 2 sienitaloa. Tuikkujalusta. Siinä on RKP kipuilua. Silloin kun ne hallitukseen ei meinannut tulla. Ja siinä on se tommonen systeemiä. Tuossa on purnukoita. Tuossa on lisää. Sitten Kajaanissa oli huvipuisto aikoinaan. Siitä on Hupari. Tommonen saari. Sitten on Kop Ava Hakas. Kakerandeliini. Siinä on Halon kärrääjä. Sitten tuo on Las Palmas. Ja tämä on taas sitten, siinä on tuossa hautoja tekee tuohon. Eli ukrainalaisia viattomia hauvataan tuohon. Sitten on Matin ja Liisan matka kahtomaan eka kertaa junnaa. Siinä ne menee peräkanna ja koirakin on mukana. Ja tuossa on sitten aaveita siellä täällä. Iijoen lautturi. Siinä on Tuonelan virta. Volkkari. Ja tuossa on Britney Spears. Se on siellä Amerikassa jossain. Kalman kalpeat. Tuommoinen metso. Ja lähdetään täältä allalta päin. Mä silmä tuon ylös taivaaseen. Sitten vettä virtaa. Ufot. Sitten korppi kainuu. Ja minun rakas. Ja tuossa on sitten Matti Vanhanen. Tuolla on sitten tommosia paperille tehtyjä töitä. Sitten siinä on tommonen pääsiäisaiheinen kissan kelloja. Sitten Tsernobyl. Tyttö. Ja sitten on tuossa Ukraina sotilaat. Mustan kukkia. Ja siinä on tuommoista maisemaa ja Putin miettii, mitä hän tuli tehtyä. Riikka Purra. Sitten siinä on Kosio matka, mies kossii tuota naista. Ja siellä on taas Putinin veriset kädet. Keltaisten lamppujen alla. Siinä on sitten lesbon rakkautta. Ja tämä tuli silloin, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin mä tein ton taulun siitä. Putinin sota. Myrskydodon Maija. Suomi-neito. Kom-teatteri. Sitten on Sanna Marini Ukraina vierailulla. Juise Leskinen puhelinlangat. Ja eiköhän ole Paavo Väyrynen. Putinin kokki Soigun. Ja rokkia. Ja sitten tuossa on tommosia
tulitikku jutskkia saappi ja siinä on tommonen kaani ja siinä saappi tulitikulaatikoita ja siinä on vielä peräkärry tuolla jäljessä. Sitten tommonen lääkekaappi. Tämmösiä juttuja ja otetaan lopuksi vielä tuohon. Jeesus siellä on ristillä ja ne 2 ryövärsiä. Niin tämmöiset kuvat ja tunnelmat tätä minun näyttelystä.